Joo, tässä taas. Tässä on nyt riskinä tässä pandemiassa se, että tulee hemmetin iso lama. Jotkut puhuu, että tämä on verrattuna siihen 1930-luvun lamaan. Ja jos se samoihin mittoihin pääsee, niin no, kyllä se aika hemmetin moni sotku tulee. Ja siinähän nyt kaikki kai pelkää sitä, että sitten nousee taas niin kuin ne kansallissosialismi ja kommunismi ja muita vastaavaa. No, kansallissosialismi on vähän torjutaan paremmin, siis natseja. Mutta kommunistilla tuntuu olevan kannatusta. Ja mainitteko, että Saksassa kansallissosialismi nousi sen takia, kun ihmiset alkoi pelätä kommunisteja? Eiköhän mielenkiintoinen kierre vai mitä? No, historialla on, ei välttämättä toista, mutta se voi kaikua. Mutta kumminkin. Tässä on nyt kaikki yrittää keksiä, että hei, jos talous kaatuu, niin tässä voi olla riskinä se, että nousee joku taas joku uudenlainen fasistijärjestelmä sinänsä. Aika rajua. Olli Rehnhän kai uskoo sinänsä tähän. Ainakin sen kirjassaan kirjoitti, mutta en tiedä. Ehkä se oli sellainen kalastusyritys, mutta kumminkin. Ja tällä nyt vedotaan siihen, että Italian ja sitten koko Etelä-Euroopan sinänsä, että hei, tämä talous kaatuu. Joten se täytyy pelastaa. Tosin oikeasti tässä pelastetaan ne Ranskan ja muiden vastaavat pankit, koska ne oli ne hölmöt, jotka oli lainannut niille rahaa. Joten nyt tässä ollaan vähän ikävässä tilanteessa. Ja hieman on kommentoitu sitä, että Suomen kannattaa toivoa tässä tapauksessa, että Saksan kantti kestää. Eli Saksa päättää, että hei, me ei haluta tätä maksaa sinänsä. Ei me olla tässä sinänsä, että kun Saksahan on oikeasti on vastustanut tätä eurobondeja ja muita vastaavia, ainakin jossain. Sinänsä, että ei yhteistä velkavastuuta tai muita vastaavaa. No, eihän Saksan tarvitse, koska sen pankit ei ole niin suuressa riskissä. No, Kreikan tapauksessa ne oli, joten silloin ne oli kai pakko vähän pelastaa niitä. Mutta Italia ei ole Saksalle niin suuri velkataakka kuin Ranskalle. Sen takia se Ranska on sitä pelastamassa. Joo, mutta miten tämä Saksan kantti kestää? Jo nytten Saksassa yritysten tunnelmat on joku katastrofaaliset sinänsä, että tämä palvelusektori, kaupa-ala, kaikki on tullut alas. Teollisuuden on ollut ihan hemmetimoinen tälli kanssa. Ja, eli tästä ollaan hemmetimoisessa ongelmissa. Ja loppuvuodelle toivottaisiin käännettä parempaan. En tiedä sitä, että onko se tulossa. Voi olla, että se pandemia vaan pahenee siihen mennessä. Niin sitten on kannattaa sitä talouden käännettä on turha odottaa parempaa. Ja jos nämä huippumaat on nyt jo tällaisessa kusessa. Miettikää, minkälaisessa kusessa Italia on, tai Espanja, tai muut vastaavat täällä Euroopan maa, tai Kreikka. No tuo Kreikasta ei nyt niin hirveästi kuulunut viime aikoina. No, ne pankit, jotka Kreikalle lainasivat, nehän pelastettiin. Mutta nyt on ne Italialle lainaa antaneet pankit kusessa. Joten tässä nyt yritetään hemmetisti painostaa niin kuin Saksaakaan, että hei, nyt maksakaa meille, antakaa meille rahaa. Taipukaa tässä asiassa, niin sitten saadaan kaikki muut tulemaan mukaan. Ja tässä vaiheessa oikeasti, jos Saksa taipuu, niin pystyykö Suomi mukaan vastustamaan sitä poliittisesti sinänsä? Ei meidän poliitikot halua niitä turvallisia huippupestejä, että ne saa ne rahansa sinänsä siellä. Tai no, ehkä mun pitäisi odottaa tätä, mutta jotenkin tuntuu vähän siltä. Ainakin mielikuva on helppo rakentaa tähän suuntaan. Eli jos Saksa pettää tässä asiassa, että hei, otetaan sitten yhteisvelka ja nämä koronabondit, tämä muut vastaavat. Niin silloin se tarkoittaa, että hemmetimoinen poliittinen paine tulee Suomen päättäjiin, että hei, meidänkin tarvii mennä maksamaan sinänsä. Ja kuvitelkaa, minkälainen paine oli jo silloin, kun me vähän yritettiin sitä Kreikan kanssa vipuilla. Siinä ja siitäkin Urpilainen sittenkin se hieno jutu sinänsä ja hienot sanat sinänsä. Joo. Todellisuudessa pelastettiin vain ne pankit, jotka oli lainannut Kreikalle. Ja nytkin ollaan pelastamassa, ei olla Italiaa pelastamassa, vaan ne pankit, jotka on lainannut Italialle. Eli se on tässä nyt tilassa. Jos Saksa oikeasti pettää, niin kuin että siellä päätetään tämä pelastaa, niin se on, silloin eurosta tai Euroopan unionista tulee se velkajuttu, että yhteinen velka. Saadaan vähän viivytettyä sitä velkapommia, mikä on laukeamassa. Mutta tällä kertaa tehdään kaikki muutkin mukaan. Että sitten meillä kaikilla menee paskasti, niin sitten kaikki se syyllisyys jakautuu mukavasti ja muuta vastaavaa. Kato, jos ne, jotka on vähemmän velkaisia, vaikka mekin otetaan helvetisti velkaa, niin
näyttää, että kato, niillä menee paremmin, miksei ne pelastunut, että vältetään se vihanpito ja muuta eripurra keskenään, kun kaikilla muillakin menee niin helvetin paskaisesti. Joo, tämähän on kai se ajatus sinänsä tässä vaiheessa, että no, mistäs minä tiedän, mä oon vaan tyyppi, joka puhuu internetissä puuta heinää. Joo, mutta ehkä se Saksa oikeasti, Merkel on varmaan niin kuin, siellä sehän nyt, miten se nyt sanoisi, yrittää pelastaa poliittisen niin kuin perintönsä sinänsä. Niin, tällä naisella ei olekaan mitään muuta, se oikeasti jotain poliittista perintöä, kun se on lentämässä ja ulos. Joten nyt sillä on aikaa, niin kuin, katsotaan miten pahasti se onnistuu sotkemaan. Ne entiset liittokanslerit ja muut on vähän kyseenalaisia. Söderhän kai sinänsä ajaa niitä Venäjän kaasuputkeja ja muuta vastaavaa, että niin, no, eihän sen pitäisi sanoa, onhan meilläkin pääministeri Lipponen, joka ajaa kovasti Venäjä-asioita sinänsä. No, katsotaan mitä Merkel tekee, aikooko se oikeasti tämän Euroopan velan yhteiseksi saada. Se olisikin aika melkoinen takinkääntö, mutta sehän on poliitikko. Mitä odotatte? Tässä kaikki. Jatko.